Hyvät kuulijat, ystävät, eräs puoluetoveri, med här idag, pyysi minua osallistumaan ydinasevapaaseen vapun viettoon ja edistämään sitä. Teen sen mielelläni. Ydinaseet ovat ilmastonmuutoksen ja biodiversiteettikriisin ohella ihmiskunnan suurimpia kohtalon kysymyksiä. Suomen ja itse asiassa kaikkien Pohjoismaiden linja on keskittynyt ydinaseriisuntaan ja jännitteiden lieventämiseen. Meillä on myös ollut tapana keskustella tämänkaltaisista asioista ja valmistella niitä aidosti parlamentaarisesti. Valitettavasti Orpo-Purran hallitus on valinnut toisenlaisen tien. Hallitus esittää, että ydinasekielto poistetaan laista ja aikoo viedä tätä muutosta läpi yksinkertaisella enemmistöllä eduskunnassa. Tämä muutos olisi vastuuton ja riskialtis. Se heikentäisi turvallisuutta sen sijaan, että vahvistaisi sitä. Ehdotus poikkeaa Suomen pitkäjänteisestä linjasta ydinasekysymyksessä ja tapa, jolla hallitus vie asiaa eteenpäin, rikkoo poliittista kulttuuriamme. Tämä ei veisi meitä kohti pohjoismaista linjaa, päinvastoin. Seurauksena olisi, että rajoituksia olisi vähemmän kuin muissa Pohjoismaissa, vaikka maantieteellinen sijaintimme pikemminkin puoltaisi tiukempia rajoituksia. On totta, että turvallisuuspoliittinen tilanne ja geopoliittinen toimintaympäristö ovat muuttuneet Venäjän Ukrainan kohdistamaan hyökkäyssodan seurauksena. On myös totta, että Naton jäsenyyden keskeisin perustelu oli ydinasepelote. Mutta tästä ei kuitenkaan seuraa, että meidän tulisi muuttaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaamme enempää kuin on välttämätöntä. Se, että sen on pysyttävä ajan tasalla, ei edellytä ydinaseiden sallimista Suomessa millään tavalla. Se, mikä on heikentänyt NATOa ja Suomen turvallisuutta, on oikeistopopulismi Trumpin johdolla. Se on todellinen suuri vaara, ei ydinasekielto Suomen laissa. Jopa hallituksen omassa lainsäädäntösuunnitelmassa tälle vuodelle todetaan, että ydinenergialain ydinräjähdekieltoa on tarpeen arvioida, mutta NATO-jäsenyys ei edellytä sen muuttamista. Eli NATO-jäsenyys ei edellytä lain ydinasekiellon muuttamista. Ydinaseet ovat kysymys, joka on huomattavasti laajempi kuin pelkkä puolustuspoliittinen kysymys. Se on laaja turvallisuuspoliittinen kysymys, ulkopoliittinen kysymys ja lisäksi moraalisesti erittäin latautunut kysymys. Alltså, Finland bör bevara kärnvapenförbudet i lagen. Att slopa förbudet är inte säkerhetspolitiskt nödvändigt. Det speglar tvärtom ett ansvarslöst förhållande till massförstörelsevapen.